ja se on morjesta. Nyt tosissaan sitten seuraava matsi onkin USA vastaan, eikä Venäjää vastaan, mitä mä odotin. Katsotaan nyt, miten tässä käy, mutta viimeksi ei ihan kauheasti jakoja ollut. Katsotaan, että Keisala on maalissa. Se on kuitenkin meillä se ykkösmaalivahti. Onhan se. Mut sit taktiikat. Nyt on pakko tehdä. On pakko tehdä tämmöisiä taktisia muutoksia tässä, koska USA tulee ehdottomasti olemaan muuten aivan liian kova vastus meille. Ja saman tien sieltä USA. Jaha. Ei näköjään auta yhtään mitään, vaikka täällä on puolustajaa miten paljon siellä. USA menee saman tien johtoon. Tässä nähdään just tää ero noihin muihin joukkueisiin. Siellä tullaan kyllä todella voimalla. Ja ei maskin maskia. Kesti on edelleen maskia siinä, mutta saadaan kiekko pidettyä laukauksia aikaan, niin silloin niitä maaleja voi sentään tulla. Näissä tilanteissa täytyy se kiekko saada kyllä haltuun nopeammin ja ei saa päästä niinku USA:ta tohon maalin eteen. Aloitusvoitoista on puhunut kyllä läpi turnauksen tässä. Oi. Ei sieltä nyt USA tulee kyllä. Onhan nyt saadaan taas aloitus vaan sinne USA:n päätyy. Vähän turhan salama alku kyllä siinä. Tässä on ensimmäinen USA-hyökkäys, kun omissa soi jo. Ja oi jaiko, oli lähellä siinäkin päästä siihen
ripariin. USA tulee kyllä niinku ihan silkalla taidolla tosta keskialueeltakin läpi, vaikka mulla on siellä pelaajia aika lailla. Siinä oli ihan hyvä ajatus. Siinä USA pelaa itsensä jälleen sinne keskelle ja pääsee sieltä tulemaan. Tällä kertaa laukaus on todella huono, mutta kyllä niin kuin USA näissä aivan äärettömän varovainen, vaarallinen. Ja näissä tilanteissa nämä kaksinkamppailut täytyy voittaa ja se kiekko yksinkertaisesti on saatava. Oi, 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 sieltä Nieminen tulee. Nieminen, ei Nieminen. Ai, ai, Suomi tasoittaa. Kyllä tässä on meillä mahdollisuudet nyt, kun vaan pidetään pää kylmänä. Kyllä se USA on lyötävissä. Ja nimenomaan näistä kahdesta isosta USA on mun mielestä se, mikä on realistisesti tehtävissä. Kanadan kanssa on vähän niin ja näin, ehkä tai jollain tämmöisellä taktiikalla voi sekin onnistua, mutta... Puolustuspelin on oltava selvästi parempi, mitä se on ollut. Just tällaisia ei saa käydä. Myöskään niitä vaihtovirheitä, mitä niissä parissa ekassa matsissa nähtiin, todella monta. Eli luullaan, että meillä on kiekko hallussa, lähdetään vaihtoon. Niin niitä ei saa tulla. Nyt oli taas todella lähellä. Suomalaispelaaja ei pääse sieltä alueelta pois. Nyt Suomi on ihan tällä hetkellä vielä aivan pelissä mukana. Ja sitä ottelua ei saa päästä kyllä missään nimessä, missä olisi niinku repeämään. Ai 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 ai, nää on näitä, kun tulee nämä isommat maat vastaan. Niin näissä blokataan aika herkästi. Sieltäkin ihan hyvä laukaus lopulta tuli. Nyt Hiirikoski jatkaa sitä tuttua pommittamista siellä. Se vaatii kyllä näitä Niemisen aloitusvoittoja täällä hyökkäyspäässä. Ja niitähän tulee. Nyt oli riparin paikka, mutta nyt ei saatu sitä. Nyt on kyllä Suomella aikamoista pyöritystä. Mä pidän tämän Hiirikosken siellä edelleen puolustuksessa. Ollaan niin erään lopulla, että... Pitkästä aikaa USA saa kiekon.
nyt Tapani tulee siellä USA:lla vähän vaihto kesken. Nyt kyllä Suomi saa todella hyvin kiekkoon riistettyä. Tuo keskialueen sumputus siellä selkeästi toimii. Päästään reboundeihin. Ollaan voitettu useampi näitä aloituksia täällä hyökkäysalueella. Mutta täytyy muistaa tää USA vaarallisuus näissä. Yksi päättyy ensimmäinen erä ja se on siis, mun täytyy sanoa, että se on yllätys. 1-0 USA:lle ei olisi ollut yllätys. 0-0kaan ei ehkä olisi ollut yllätys, mutta... Ja täytyy sanoa, että hyökkäysalo eikä laukaukset on aivan järisyttävän paljon isompi yllätys. Varsinkin kun ottaa huomioon, kuin surkea meidän syöttäminen on verrattuna USA:lle. Mutta nyt jostain syystä USA ei ole niin kuin... Sen yhden maalipaikan sai ja... Tai no itse asiassa sai ne useammankin siinä, mutta siitä heti ensimmäisestä ne nyt hyödytti sen. Mut sen jälkeen kyllä saatiin sitten peli aika hyvin hallintaan. Ja nyt taas nämä erän alut on meille hankalia. Huhhuh. Nyt Karvinen, nyt polje. Ei auta, kun ei mene, niin ei mene. Ehkä se täytyy kakkosketjuun nyt silti vaan heittää kehiin. Ei saa pidettyä, ja nyt kiekko menetetään uudestaan, nyt ei ole hyvä. Jäähyihin ei ole niinku, ei todellakaan varaa. Oi, siellä on jo ihan sen olone, että se lipsahtaa. Hiirikoski jatkaa tätä pommitusta ja edellisessä ottelussakin 3 kertaa meni. Miksei se menisi tässäkin? Oliko se sitä edellisessä, mutta joka tapauksessa. Toi oli tommonen kiekko, että toivoinkin, että ohjaa päätyy, mutta... Tätä mä en toivonut. Nyt kyllä. Ihan aiheesta tulee kyllä nyt tämä jäähy. USA:lle kai jo ainuttakaan maalia tehty alivoimapelissä ja Suomella taas sitten on ollut aivan murskaava toi ylivoima. Got it behind the net. Through
Nyt oli hyvä ajatus Hiirikoskella siinä, mutta... Tämä on ihan uskomatonta, miten näissä USA pystyy tätä kiekkoa hallittamaan ja... Siellä on Suomella jo 3 pelaajaa. Saadaan keskialueelle, mikä nyt tossa tilanteessa on se tärkein. Oi. Nyt. Siellä oli mahdollisuus syöttää, mutta se oli kuitenkin sen verran pidetty, että ei Laitinen uskaltanut siinä lähteä sitten sinne sitä syöttöä tekemään ja vetääkin sitten itse rystyltä. Ja nyt meni vähän helppo maalivahdillekin kyllä ja Suomi johtaa 2-1. Aivan mieletön. USA tulee kyllä nyt todella vahvasti ja hienosti. Ja Suomi ei saa kiekkoa pois. Uhrautuvaa heittäytymistä siinä. Ja nyt alkaa olemaan suomalaiset aika väsähtäneitä. Oho, ja 3-1. Nyt kyllä. Täällä tapahtuu kummia. Täällä tapahtuu todella kummia tällä hetkellä. Jenina Nylund taitaa olla ensimmäinen maali tosissaan turnauksessa. Ja siellä muu joukkue lähtee vaihtoon ja yksi pelaaja tulee kiertää maalin. Sitten on jo vaihdosta tullut kaveria. Siellä todella upea maali ja nyt alkaa menee mielenkiintoiseksi. Nimittäin USA oli aivan ehdottomasti tässä kyllä niin kuin ennakkosuosikki tähän ottelupariin. Ja aika isolla marginaalilla. Mut nyt tarvitaan nimenomaan tätä, että Keisalalta tulee tämän tason koppeja. Ja hölmöilyihin ei ole varaa. Tuo on hyvää ja uhrautuvaa puolustamista Suomelta. Joi, missä on pelaajat? Ja nää on semmosia kaksintaisteluja, mitkä täytyy voittaa. Näistä kaksintaistelustakin on koko tää turnaus puhuttu, mutta... Nyt on jo
todella lähellä lipsahdus. Nyt on ollut kyllä poikkeuksellisen vahva erä suomalaisilla. Tuo on turhan rohkeeta taas Hiirikoskella. Ei ole väliä, vaikka siitä nyt laukomaan pääsetkin, mutta tollasia ei saisi tehdä. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että millä tyylillä USA tulee sitten tuohon kolmanteen erään. Suomi on pystynyt kyllä niin täysin hyydyttämään USA noi taitavat hyökkääjät. Nyt ei mitään pukukoppimaalia tähän kyllä enää kaivata, nyt pitäkää vaan kiekko. Hyvä. Loistavaa peliä. Näin sitä pitääkin. 29-9. Laukaukset meni 13-4. Siis tää on ihan käsittämätöntä. Ja hyökkäys ei ole aika... No siinä USA on nyt vähän taisi kirje, mutta... Onhan tää nyt ihan älytöntä, että nyt Suomi pystyy tällä tavoin täällä hyökkäämään. Sitten vielä viimeinen erä. Ai, nyt pääsee USA tulemaan. Oi, kun tulee sieltä. Nyt olko se mylly. Tää on se mylly, mitä tässä on pelätty. Ja kattakaa, kun taklaukset ei tee mitään. Nyt olisi parempi keiso kyllä pitää. Se on kyllä ihan selvä, että tällaisella myllytyksellä me ei selvitä tätä koko erää. Tullaan taas siihen malliin, että joko se on maali tai jäähy aika nopeasti. Ja
Nyt ei voiteta enää edes omassa päässä näitä aloituksia. Jaha, siitä sitten. Kiinni pitämisestä. Oli hyvä purku. Rauhallinen. USA vähän hölmöilee itse sen. Suomi ei pääse vaihtoon. Tulee Keisalalta huimaa koppia. Nyt tulee sen tason koppia, kun pitää tullakin. Todella tärkeä aloitus oli, mutta ei vaan voitettu. Ja Suomi taitaa kestää. Mut lisää jäähyjä ei saa antaa. Suomella on vähän vaihto kesken. Siellä on ykkönen tulossa just sisään, mutta... Oi, sieltä lähtee kyllä taas semmonen pesäpalloveto, että... ...31-17. Kyllä nyt USA on laukunut tähän erään todella paljon, mutta... Kyllä meillä on ihan älytön määrä. Tällaisella laukumismäärällä kyllä ottelu voi voittaakin jo. Se oli huitominen todella lähellä. Ai, siellä on suoraan jenkki. Ja Keisala pitää. Saa kyllä karvaa siihen malliin, että ei ole todellista. Nyt on maali. Ei. Suomi on todella isoissa ongelmissa. Jaha. Just näitä ei saa tulla. Näitä ei vaan saa tulla. 5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Hiirikoski puolustuksesta aika pahasti jäljessä. No, nyt. Mä en pystynyt tekemään mitään. Mä sen niinku vaan... Ei oo todellista. 2 miehen alivoima.
Keisala torjuu. Aivan käsittämätöntä. Meidän oikeastaan aina tonni on se, että USA:llakin alkaa ylivoima olemaan ja vähän väsähtänyt. Ja Keisala kestää. Nyt teki aika nätisti sieltä päästään tulemaan. 3,5 minuuttia aikaan. Edelleen tästä yksikin maali. Niin tässä on aikaa tehdä kyllä aika pirusti näitä maaleja, vaikka kaksikin vielä. Keisalan hyvä torjunta jälleen. Tulee hyvä kiekon riisto. Vainikka tulee vielä vaihdosta sieltä, mutta ei pääse läpi. Nyt on USA:lla vaihto kesken. Nyt on, anteeksi, USA:lla vaan Suomella. Todella rajusti vaihto kesken. Nyt ehdottomasti pelikatko. Ykkösketjua sisään. Nyt menee aivan käsittämättömän jännäksi. Mitä tekee Hiirikoski? Se oli hyvä. USA:kin joutuu tyytymään kolmosketjuunsa. Ei siellä saada oikein maalivahtiika pois. Nyt varmasti lähtee maalivahti, kunhan hyökkäykseen tuosta USA pääsee. Nyt on maalivahti poissa. Siellä on. Tää ratkasi. 4-1. Aivan mieletöntä. Suomi menee finaaliin. Mitali on varma. Aivan mieletön. Nyt kyllä. Siitä vielä kauhean lämy sinne. Ei mitään rannelaukauksia aleta vetämään. Nyt kyllä täytyy sanoa, että Suomi hyydytti täysin USA:n. Oi, kun tulee pahaa virrettä, mutta kyllä nyt täytyy sanoa, että oli ensimmäinen ottelu, missä meidän maalivahti ihan oikeesti niin kuin pelasi loistavan ottelun, tuli loistavia torjuntoja. USA pyörittää loppuun asti, ne haluaisi edes sen toisen maalin. Aivan mieletön thrilleri. Aivan mieletön. En todella olisi uskonut. Right. 33-24 laukaukset. Viimeinen erä, kattokaa laukauksia, 15-4 USA:lle, mutta ne ei tehnyt maalia viimeiseen erään. Ja tää on senkin takia jotenkin ihan uskomaton, että USA aloitti sen maalintyön. Me oltiin tappioasemassa, mistä me noustiin. Aivan mieletön. Ja hyökkäysalueen aika meni kyllä niin kuin viimeisessä erässä ihan täysin sitten USA:lle. Ja ylivoimalla
USA ei tehnyt maalin maalia. Suomen alivoimaprosentti pysyy edelleen 100. Ketään ei varmaan yllätä, että siellä on Kanada. Kanada vienyt Venäjän 6-2. Katsotaan nyt koko turnauksen saldoa. Siellä on Hiirikoski ja Nieminen tasapisteissä myös koko liigassa, mutta niin on Kanadan Spooner myöskin, eli käytännössä todennäköisesti seuraavassa finaalissa sitten tulee tää ratkeamaan maaleja. No, Kanadan pelaajaa siellä on sitten seuraavaksi. Ja Hiirikoski ihan omissa lukemissaan kyllä tuolla. Katsotaas miten maalivahtiosastolla torjunta prosentti. Keisala nyt on varmaan jonkun verran sieltä noussut. Nyt alkaa olemaan lähestulkoon 90, mutta katsotaas toi päästettyjen maalien keskiarvo vähänkä enemmän pelanneista. No siellä Kanada ja Suomen maalivahdit pelanneet yhtä paljon ja Suomi on päästänyt vähemmän maaleja. Toki täytyy muistaa siellä, että Kanadalle on kaksinkertainen määrä tullut myöskin laukauksia, että onhan se aivan huikea ollut. Ja siellä on itse asiassa Keisala saanut jopa syöttöpisteen. Taas pudotuspelien ei kyllä nämä samat katsotaan mitä joukkuetilastoissa koko ryhmästä siellä nyt siis on 4 joukkuetta pelannut 6 matsia, niistä Venäjällä on vähiten voittoja, mutta tehtyjä maaleja Suomella eniten, Kanadalla toiseksi eniten. Tsekki päästi vähiten maaleja, mutta näistä, ketkä on pelannut yhden matsin enemmän, niin Suomella on vaan 1 maali enemmän päästettynä kuin Kanadalla. USA on kuitenkin 4 enemmän ylivoimamaaleja. Suomella on peräti 4, kun Kanadalla on vaan 2. Ja Suomella ei ole nyt ylivoimakertoikaan ihan kauheasti ollut. Suomen ylivoimaprosentti 36,4. Aika kovaa. Kanadalla se on vaan tuolla 11. luokkaa. Ja edelleen alivoimaprosentit USA:n ja Suomen osalta 100, vaikka otteluita on tässä nyt jo tullutkin vähän enemmän. USA on pari kertaa häkki heitetty siellä ja Kanadalle. Vaikka Kanada onkin ollut kova, niin nyt ei enää tiedäkään tämän USA-matsin jälkeen, niin tämä voi olla ihan täysin voitettavissa oleva peli, mutta se nähdään sitten seuraavalla kerralla. Se on nyt morjestaan.